No niin, taas kaikki rakkaat. Rikkaat. Raktori. Siirto, tämä konne. Vaihtoehtoinen oli siirtää kania eteenpäin tätä raakutta. Valitin tämän. Mulla alkaa olla nämä häkit viittavalle valmiita. Hitsaussammakin alkaa olla niin hyvän näköistä, että niin Mikke varmaan 10% varmuudella niin luulee, että hän on hitsannut nämä. Niin, näytinkö mä tuon, niin kontti tuli siihen. Kontti tuli siihen ja pitäisi olla toinen lyhempi kontti. Niin me maalattaan tuo harmaalle ja voi olla, että tähän tehdään sivuliukuovi sitten tuohon. Ja tulisi sitten niin kuin tähän kohti, puretaan tuo katossa, tuossa on tuo betonilaatta. Niin vähän tulee yli, mutta mahtuu just tuohon väliin kai. Tai käsittääkseni vaan mahtuu. Jos ei mahu, niin laitetaan se lyhempi. Se pitää tulla se toinen kontti kanssa tänne. Oli konstikas ottaa se kontti pois, piti laittaa pudottaja ja rukki toiselle puolelle, kun sillä oli kontti perävaunu, niin ja sitten kaivuri tuonne taakse ja nostettiin kaivurilla ja se ajoi alta pois, mutta nyt se tuo sen toisen kontin, niin se katti tulee kippaamalla alas sen. Komiasti huohottaa. Tällä hetkellä tulee huohottimeen päästä niin kuin enempi tulloa tavaraa kuin pakoputkiloisesta. Kohta se on toisinpäin. Aika vaivalloista matkustamista, kun kaasu niin irti pojaa. Eikä kun kaasu pettaali irti ja sitten semmoilla vaijerilla vejään vai hitsauslanka siinä. Niin. Tuon korjasi aamu ensi töinä. Tai purin tämän kuljettimen, kun tämäkin on nyt myyty, niin näkee samalla se asiakas, kelle tämä on myyty, niin tämä jalakahan se oli mutkalla, kun joku tuli tölyvitty. Joku, en tiedä kuka oli siihen minä ajanut siihen. Se olisi jo kuuluisa joku minä. On ajanut siihen pahki. Niin eipä mitään. Ei ollut se, näkee sitten tosiaan se ostaja, että se on nyt korjattu. Niin todistettavaksi. Tämä oikeastaan koski yhtä ihmistä vain tämä kohtaus. Onpa mahtavaa kyllä tämä kevät, kesä, syksy, talvi, näin mukava keli. Rimperi menee tuohon naapuriin nyt samalle korjaamolle, kun täytyy käyttää vähän sen näitä ostopalaveluita nyt sitten, niin vaihtaa kytkimen ja kaksosmassa vauhtipyörä ja laakeri samalla. Ja sitten se on pari,
pari tuota kumia rikki tuolla perässä, niin saa vie katastukseen ja sahaa ajoon, niin se tehdään sillä lailla. Se on kaikenlaisia juttuja sitä lenttääkin. Minä rupean lennättämään tämän nyt selälle ja hitsaa siihen. Niitä ei tosiaan monta enää oo. Eikä siihen ei taida valitettavasti mahtuakaan tuota 28, voi olla että 26 vai sitten. Se huononee se tilanne siltä pohjia osin, mutta vähän sen tökkiä tuolta testataan. Periaatteessa pitäisi mennä, mutta ei välttämättä. No niin, kello on olla pyörähtänyt 15 kohdalle ja minä antaa sulle hyvän tarjouksen tuota. Nimittäin tämmönen Apollo Marsista tuli Apollo M3 sähköpyörä. Löysin netistä yhden kappaleen näin 1590 hinta, sikäli jos sitä saisi. Erittäin hyvillä ominaisuuksilla, mutta käydään kattoon se pyörä. Asiakas, joka on aina oikeassa, niin on ajanut sillä käytännössä, niin eihän tästä mitään tuu, kun se jää tuommoisen zoomiasento. Ajanut käytännössä niin kuin täältä Jyväskylään ja junalla takaisin. Eli täällä on 314 kilometriä ajettu aivan niin kuin oikeastikin tällä pyörällä. Pikkusen sitä näkee kuitenkin, kun se on ollut varastossa, niin semmoisia pieniä juttuja, että se on kuitenkin ajettu. Eli lyhyitä matkoja ajettu pikkusen sillä, niin, mutta tässä se on liveenä. Ja tässä on paljon hyviä ominaisuuksia, niin 1 000 eurolla tämä polkupyörä ja rahti on 50 euroa sitten matkahuollon toimitus kotopihaan. Ei tarvitse hakea sitä matkahuollosta. Ostakaapa siitä hyvää pyörän sähköpyörä nytten. Ei ole sisään ajettu. Teipit on paikallaan siellä ja muut. Ja voidaan katsoa niitä peksejä vähän. Sitten se akku on, oliko tässä, se on tuolla rungossa se akku. Etuvalo on tuossa ja katsotaan sitten nuo ominaisuudet, mitä sille luottaa. Mä tulin justiin tuota hitsaamasta pihalta ja pesi nuomani. Kyllä täällä niin kun, tosiaan, niin vaikka minä täällä yksin tein näitä ulkopihatöitä ja muitakin töitä ja näitäkin töitä, niin kyllähän meillä niin verkkokauppahomma pyörii ja täällä henkilökuntaa käy laittamassa sitä. Eli keskeytä niin kaupankäyntiä, eli muuta kuin puhetta, eikä puheääntä edes niin kuin minä muuta. Jos mulle tulee puhelu, niin minä sanon, että kun kysytään, tai joku sanoo, että sulla on ihan eri ääni puhelimessa, niin mä sitten sanon, että joo, niin on niin kuin minä muutan tällä videolla sitä puheääntä, että puhelimessa mulla on oikea ääni. Tässä on moottori AKM36-volttinen 250 wattia hiiliharjaamaton. Moottorin sijainti on takakanavassa, ei ole takaraivossa. Panasonicin akku, niin se olikin joo, 36 volttia, 10,2 ampeeria. Akun kesto 30-40 kilometriä pitää paikkansa. Ja 27,5 tuumaiset renkaat, Shimano Acera 21 vaihteinen vaihteisto, eli ei ole edes näillekään huonoin vaihteisto, siellä on vielä vissiin vaikka minkälaisia. Sitten tässä on semmoinen, niin kuin, että mäkiavustin tai kävelyavustin, jos kävelee, niin voi painaa nappia, niin se pyörä kulkee oikeastaan itse siinä 6 kilometriä tunnissa esimerkiksi. Maksimi kantavuus 125 kiloa, eli aika hyvä, ja painaa 19 kiloa, eli tuohon on niin aika kevyt pyörä. Sähköavustus toimii 25 kilometriä asti, mihin se saa toimiakin. 1 100 eurolla minä laittaa tämän verkkokauppaan näillä kuvilla, mitkä tässä on, mutta se on sitten tietysti niin kuin tuo tuote ja ihan pieniä jälkiä siinä jotain on. 430 ekkua tuli, siitä on hyvä tarjous. Ja sitten ekkolahan on tämä uusi saha nyt. Eli tämä voisi mennä 501 niin kuin sijaistaa tämän saha. Siitä laitoin, kun Maaseudun Tulevaisuudessa oli eräällä isolla ketjulla tarjous, niin mä laitoin paremmaksi se hinna. Ja plus, että muistatta sen, että kirjautuneet asiakkaat saa puutukkurilta vuosibonuksia ostoista, jotka sitten vuoden päästä, niin jos rekisteröitä meille asiakkaaksi, niin semmonen. Sitten se 520 CLS uusi raivaussaha, niin siitä puhutin reippaasti hintaa, että ollaan siinäkin nyt sitten edullisin. 700, lähempänä 700 kuin 800. Se oli 895 se hinta ensin, mutta että semmoisella myyään se. Robota on taas täydennetty hyllyihin, mutta niitä on toki vilahellutkin mennä.
Ja tässä on tämä työkalun vaunu, sitä vielä löytyy jonkun verran. Tätä tarjoustyökalun vaunua. 250 mikki itse on edelleenkin meillä löytyy. Ja tästä piti sanoa sitten tästä Seppatsin puutarhaköyrimestä. Eli tämmönen yksi köyrin on, ja siihen on pakko ostaa tuo lisävarustesetti. Minä nostan sen verkkokaupassa ylös, että se löytyy heti etusivulta. Nopein saa sen ja halavalla aivan varmasti. Tätä pientä Timkon työkaluvaunua punaista tuli, joka on semmoinen miniskidi vähän päälle 200 euron. Polttoainepumppuja löytyy monenlaista. Akusta virran ottavaisa ja sitten ihan verkkovirta, veresijota. Ja näin ja näin ja näin. Niin kaupankäynti ei saa ollekaan pysähtyä, eikä tässä ole pysähtynyt mikään muukkaan. Se eteellinen video olipas niin mieltä virkistävä kyllä. Ja enpä muista, milloin viimeksi on noin paljon tullut kommentteja muuten meikäläisen kanavalle. Ja pääasin positiivisia. Että oikealla jäljellä on, mutta vaikka ne onkin minun mielipiteitä toki silti aina pitää muistaa. Ei sitä kuitenkaan yhtä ainoa oikea mielipiteitä ole, vaan minä puhun täällä niistä asioista, mitä minä olen kokenut ja koen ja tunnen. Niin sen takia ne on minun mielipiteitä vain, ja sitten jollain toisella on joku muu mielipide, niin kuin Jankon Betonissa. Näitä on mennyt yllättävän hyvin, näitä. Tämähän on tämä kupin puhelin, tämmöinen hyvin pikkunen. On hyvä nyt, meillä kestää Virman luuri. Oma on tämmöinen ja sitten tämä on näin pieni. Ja tämäkin on jo parisen vuotta vanha, niin kyllä on Oho, molemmat tipahti betonilattialle, niin nämä kyllä kestää. Nämä sitten kestää. Oi, siellä mennään olla asiakas aina laittamassa viestiä just silloin. Niin nämä ulefonet ja mitä meillä onkaan, niin työkäyttöön tarkoitetut puhelimet ja akku riittää. Riittoisat akut ja ynnä muuten. Joo, että varastot on pulhollaan tavarhaa ja jos ei joku miellytä, niin kysykää jostain, että mikä on. Mutta pääasiassa meillä on tietysti kannattaa katsoa, että onko se hinta ensin meillä kohdallaan. Ja sitten, jos ei ole kohdallaan, niin sitten vaikka kysäästä, että jos jollain muulla on parempi tarjous, niin kyllä vastattaa. Ja myöskin sitten sitä kaupankäyntiä, että jos tuntuu vaikealta, että pystyt tilaa itse osaatte, niin soittakee minulle. Mutta etenkin, jos et osaa käyttää internettiä, osaat vain selata, mutta tilata, että osaa verkkokaupasta, niin ei kun soittaa vaan tänne, niin minä sitten lähetän laskun teille sähköpostiin. Että sähköposti pitäisi olla ja sitten sillä voi maksaa lasku ja lähetetään tavarat. Niin sekin toimii etelle ja erittäin hyvin. Näillä näin. Eiköhän tässä viikko on hyvää vauhtia ja menossa ja tiistai. Ja eipä tuonut muuten sitä konttia. Mikähän sille tuli, kun piti tuoda sen toisen hyvinkin jo aamulla tähän tuo, niin ei soittanut, ettei tuo ja maksetut vehket. No jospa se sieltä tulisi, ei sillä niin hätää ole. Mutta aita pellit tuli tuo ja kunhan poika ensi viikolla pääsee, nuorempi poika sitten tänne kaveriksi, niin yritetään tehdä aittaa. Piha-aitaa. Haitaa, ei haitaa, tehdä aitaa.